No niin, terve. Niin tuossa on tullut monia muitakin yksityiskohtia tavallaan, missä opetetaan niin kuin protestanttisuudessa opetetaan, mitkä ei kuulu sitten näihin vanhoihin kristiuskon suuntiin, kuten ortodoksisuuteen. Ja yksi on esimerkiksi tämäkin, että niin kuin aikaisemmin puhuin siitä, että protestanttisuudessa saattaa olla, että rukoillaan niin kuin vapaasti, vapain sanoin, omin sanoin, miten vaan. Niin sitä ei näissä vanhemmissa ollenkaan ole, vaan tämä liturgia. Ja sitten no niin kuin Pyhän Markuksen liturgia, oliko se Matteuksenkin liturgia, mitkä on näitä varhaisia, että miten se kokous tai jumalanpalvelus meni, että miten se, niin kuin, että ei siellä ollut kukaan, että mä nyt tuun omiin sanoin kertoa jotain, mitä mua huvittaa, tai että niin kuin henki on puhunut mulle tätä muuta vastaavaa, että se on niin kuin semmoinen järjestäytynyt se kokous silleen, että tavallaan, että siinä oli yksi hyvin perusteli, mä joskus luettelin ne, muistaakseni YouTubeen ne syyt, minkä takia se on näin alun perinkin. Et siinä on sellaiset tietyt periaatteet, esimerkiksi just se, että kun ne ihmiset, jotka sanoo siellä aamen, niin kuin vaikka rukoukseen tai johonkin, niin ne tietää, mitä on tulossa. Ne voi niin kuin ennalta tarkistaa sen, mitä ollaan sanomassa tai näin. Kun taas sitten, jos joku sanoo omin sanoin tai jossain hengen vaikutuksessa tai hengen virrassa, ihan mikä tahansa selitys on sille vapaalle puheelle, niin se ihminen, joka on siellä mukana, osallistuu siihen jumalanpalvelukseen, niin kuulee ne sanat, niin se ei voi ennalta, siis siinä oli 3 asiaa mun mielestä. Yksi oli ainakin se, että se ei voi ennalta tehdä siinä lennossa. Kukaan ei pysty siihen, että sä pystyt samalla, kun sä osallistut johonkin rukoukseen tai ylistykseen, että sä pystyt kaikesta siitä, mikä on sanottu, sä pystyt tekemään sen hengellisen arvion. Ja sitten, niin kuin, että se on vielä oikein sitten ja näin. Ja sitten toiseksi, niin, kun ei tiedä, mitä sanotaan, niin sitten tavallaan sillä aamenella tai sillä, että ihminen, joka osallistuu siihen jumalanpalvelukseen tai rukoukseen ja sanoo aamenen, niin se tavallaan niin kuin ottaa sen omiin nimiin sen, mitä on aikaisemmin sanottu siinä, jos se sille sanoo sen. Niin se on se ajatus siinä, että tavallaan että se liturgia tavallaan suojelee sitä osallistujaa, no ensinnäkin harhaoppii osallistumiselta, mutta myöskin sitä puhujaa siitä, että ei se mitään väärää ja sitten niin kuin sanota tai väärää niin kuin oppia viljellä tai muuta. Ja sitten tämä on niin kuin yksi perustelu, mitä mä nyt kuulin, niin tämä on niin kuin tämä liturgia on siis sellainen, että se on ihan vanhasta testamentista asti on ollut niin kuin tämmöinen järjestäytynyt jumalanpalvelus. Että ei missään raamatussa Jumala ei salli semmoista silmät kiinni sinne päin meininkiä, siis tällaista vapaamuotoista hölynpölyä, niin kuin että se on jumalanpalvelusta. Että vaan se on aina liturgia ja se on aina niin kuin järjestys ja siellä on aina niin kuin se, mitä on niin kuin opittu aikaisemmilta, niin se niin kuin hyvin on määräävässä tekijässä niin kuin perinteisessä kristinuskossa se, että just kun puhutaan Markuksen tai Matteuksen liturgiasta, niin siellä on niin kuin, ja sitten missä muualla tulee esimerkiksi nämä esurukoukset pyhille tai näin, niin Polykarppuksen siinä marttyyrikuolemassa oli yksi. Ja niin näillä on hyvin pitkät. Ja mä aikaisemmin luulin, että tämä ristinmerkki tulee siltä Jerusalemin piispa Kyrillonilta, mutta se on sieltä Basilio puhuu siinä Pyhän Hengen teoksessaan, puhuu tästä ristinmerkin tekemisestä sivulla 99 siinä englanninkielisessä versiossa. Niin se puhuu siinä 99 sivulla siitä ja sitten se puhuu itäänpäin rukoilemisesta ja näistä, niin että tämä ristimerkki on niin kuin siinä Basilin, siis Saint Basil englanniksi, mikä se on suomeksi, Basileios tai joku vastaava pyhimys, pitäisi tarkistaa sen nimi suomeksi, muistaa näistä, kun mä oon niin paljon englanniksi kaikkea lukenut, anteeksi vaan. Niin siis ristimerkki, niin tehdään, että se on niin kuin apostoleilta peräisin, eikä niin kuin jostain Jerusalemin piispaasta niin kuin jostain 300-400-luvulta. Mä luulen aikaisemmin vielä, että se on paljon myöhemmin tullut, tai taisi joskus 1000 vuotta sitten tullut tämä ristimerkki tai vastaava. Niin tälleen kun pikkuhiljaa tutkii, silloin aina kun aika-energiaa tutkii noita, niin silmät vaan
on niin kuin ihmeissään, tai miten sanotaan, aukenee enemmän, että täälläkin ollut jo tämmöistä, että Jeesuskin osallistui siihen niin kuin liturgiseen siihen niin kuin Jumalanpalvelukseen, mikä oli siellä synagogassa temppeleissä, että ei se mennyt mihinkään sellaisiin niin kuin mitä nyt on näitä herätystilaisuuksia tai muita tämmöisiä vapaamuotoisia tilaisuuksia, niin ei siellä ollut semmoisia, vaan hän oli siellä Jumalanpalveluksessa mukana siis siellä, mikä oli niin kuin se Vanhan testamentin ajan säädetty nämä menot tai nämä liturgiat ja muut. Nyt pitää nyt lopettaa tämä videon tekeminen, niin ikävä kyllä. Tänään on ollut tosi kiireinen päivä, mä en ole ehtinyt, mulla on tullut paljon viestejä, mä en ole ehtinyt lukea niitä kaikki, mä en ole ehtinyt vastaa, älkää alkoi vihasia mulle, mulla on ollut tosi kiireinen työpäivä. Ei ole vaan yksinkertaisesti kerennyt, on ollut koko ajan niin kuin kaikki myöhässä. Tuolla on tieremontteja ja sellaisia, minkä takia tuolla ollaan 10-15 minuuttia myöhässä. Ja ei siinä ole yhtään aikaa tehdä yhtään mitään, katsoa, lukea yhtään mitään. Niin nyt mun on pakko mennä vessaan, sitten mä jatkan. Hei hei!